Kisa katsoma. Tämä on Kisa katsoma. Tervetuloa urheilun sisäpiiriin. Minä olen Jari Korttila. Tunarointi saa riittää. Näin voisi pelkistää puhelinkeskusteluni kansainvälisen yleisurheiluliiton ja Euroopan yleisurheiluliiton hallituksen jäsenen Antti Pihlakosken kanssa. Pihlakoski on sitä mieltä, että se mitä nyt on nähty näiden laitteiden kanssa sähellyksestä, se saa loppua. Ja hän on tehnyt selkeän parannusehdotuksen kansainvälisen yleisurheiluliiton kilpailuvaliokunnalle, että sääntöjä on pakko muuttaa. Tällä tavalla ei voida enää eletä. Itse asiassa Pihlakoski sanoi, että hän teki tämän ehdotuksen jo Eugenein MM-kisoissa, jossa Davon Allen putosi 110 aitojen finaalista otettuaan mukavaras lähdön, vaikka hän oikeasti sitä ei ottanut, koska reagoi vain nopeasti. Mutta tämä niin sanottu kansainvälisen yleisurheiluliiton paineanturiraja on 0,1 millisekuntia, ja kun ihminen pystyy reagoimaan nopeammin ääneen kuin tuo, niin se raja on keinotekoinen, eli siinä ei enää mitata sitä, että reagoiko ihminen vai eikö reagoi, vaan Pihlakoski on vaatinut, että tuo raja se pudotetaan ainakin 0,07, ja ehkä tehdään jotain muitakin muutoksia, mutta myös hänen mittansa on nyt täynnä. Ja näitähän tulee koko ajan. Tuossa videotuomaroinnissa tulee ongelmia tuolla ja lähtöjen kanssa tulee ongelmia ja se ei ole lajille hyväksi. Ja sen takia Pihlakoski on vaatinut, että kilpailuvaliokunta tuo sääntömuutosehdotuksen marraskuun kansainvälisen liiton kokoukseen ja siellä sitten tehdään päätöksiä siitä, miten ensi kesän MM-kisossa edetään. Tämä on hyvä uutinen ja hyvä, että Antti Pihlakoski on nykyään sellaisessa positiossa tuolla kansainvälisissä liitoissa, että hänen ei tarvitse esittää jotain asiaa. Hän voi suoraan sanoa, että nyt tehdään näin, koska Pihlakoski on yksi näitä meritoituneimpia kansainvälisen liiton jäseniä ja hänen sanansa painaa siellä erittäin paljon. Mennään sitten kilpailuihin. Tänään on se päivä, jolloin juhlitaan suomalaisten ensimmäistä EM-mitalia. Varmaahan se ei ole, mutta siihen me uskomme, sillä illalla on kaksi kovaa lajia, on naisten seiväs ja naisten moukari ja jommasta kummasta se mitali tulee. Mutta käsitellään tässä ensin alkuun hiukan tuota naisten kolmiloikan karsintaa, jossa Kristiina Mäkelä oli 5. hypättyä 14.11 ja Senni Salminen 8. hypättyä 13.90. Voisi oikeastaan sanoa, että ihan sama juttu kuin naisten moukarin karsinassa, että kummallakin oli ongelmia tekniikan kanssa ja erityisen suuria ongelmia oli tietysti Salmisella, mutta kyllä niitä oli Mäkelälläkin, eli se hyppy ei jatkunut eteenpäin kunnolla ja kun se jatkuu eteenpäin, niin edelleen olen varma siitä, että kumpikin voi hypätä se 14,5 metriä ja karsinan perusteella se 14,5 metriä, se on semmoinen lukema, jolla taistellaan ilman muuta mitallista. Siellä on 2-3 sellaista hyppäjää, jotka mamma on nyt etunenässä, jotka hyppäävät aika varmasti sen 14,5, mutta kyllä siellä 14 puolella ainakin pronssia otetaan. Sen voi tässä vaiheessa luvata. Ja siihen siis kummallakin suomalaisella on edellytykset, hyvät mahdollisuudet. Ja Senni Salmisellehan tuo oli erittäin tärkeää, että hän pääsi mukaan tuonne finaaliin, koska ne kaksi aikaisempaa karsintaa olivat aivan siis muutamalla sentillä. Kävi niin, että Senni ei päässyt mukaan finaaliin. Nyt pääsi ja nyt näyttää sitten siellä, että mihin hän oikein pystyy. Mutta seuraavaksi lähdemme sitten käsittelemään iltaa ja sitä, nappaavatko suomalaiset sieltä mitaleita. Ja tässä vaiheessa otetaan yhteys meidän asiantuntija Mika Järviseen. Mitäs mieltä olet, Mika? Ensin tuosta kolmiloikasta suomalaisesta esityksestä ja sitten siitä, tuleeko illalla mitaleja? Loistavaa. Loikkanaiset molemmat, Kristiina Mäkelä ja Senni Salminen finaaliin. Eihän tuo tietysti ihan helpoimman kautta mennyt, mutta karsinnassa on kyse siitä, että pitää selviytyä finaaliin ja sitten finaalissa voi taistella niin sanotusti nollasta lähtien. Eli siellä kaikki on avoinna. Jännitetäänpä tuotakin tilannetta ja samoin tänään joudutaan jännittämään oikein toden teolla. Se, että tuleeko mitaleja, niin siihen en jaksa uskoa. Toki toivon olevani väärässä ja saahan niitä useampikin tulla, mutta yksi mitali. Se on mielestäni täyttä realismia, onhan meillä kolme yrittäjää. Tai toki myös Elin Lampela voi taistella mitaleista onnistuessaan huippuonnistumisella. Mutta todennäköisempää on, että Vilma Murto on se, joka seipässä taistelee mitaleista.
Ja sitten naisten moukarissa Krista Tervo ja Silja Kosonen. Kaikilla näillä kolmella on mahdollisuudet onnistuessaan taistella mitalista. Mutta se onnistuminen pitää tulla. Moukarinaiset olivat ehkä pikkasen tahmealla jalalla liikenteessä karsinnassa, mutta nyt toivon mukaan yläkerta on resetoitu, tuo kilpailu on unohdettu ja mennään tekemään rinkiin se, mitä osataan. Ja sama koskee Vilma Murtoa. Hänellä toki karsinta oli loistava, vakuuttava, mutta nyt on uusi kisa ja sama fokus pitää olla. Ei yhtään turhaa pudotusta, koska siellä yksi pudotus saattaa tällä kertaa tasaisessa ja tiukassa kilpailussa tietää useammankin sijoituksen menettämistä tai jopa sen mitalin menettämistä sillä, että on yksi pudotus siellä välissä tai ratkaisukorkeudessa. Eli tosi tarkkaa, puhdasta peliä. Mitaliin varmaan vaaditaan 460 plus ja voittotulos pyörii siellä 470 plus. Eli tosi tarkkaa tulee olemaan ne 450, mikä korotus sitten onkaan, niin siellä tulee olemaan useampi nainen. Eli tarkkaa peliä. Ja moukarissa kaava ja resepti on tämä. Ensimmäisellä kahdella heitolla pitää saada sellainen tulos, että tietää heittävänsä loputkin heitot. Ja silloin pääsee rennosti räppäämään tulosta vielä paremmaksi. Näin siis Mika. Ja sitten käsittelemme näitä kumpaakin lajia. Tuota seipään finaalia, jos ajatellaan, että Vilma Murto on hypännyt tällä kaudella 4.60. No, hänen karsintahyppynsä olivat kyllä niin hyviä, että 4.70 ilman muuta sellainen, jonka Vilma on varmis hyppäämään finaalissa. Ja jos katsotaan sitten näitä muita finalisteja, niin siellä on Stefanini hypännyt tällä kaudella 4.70. Italian Bruni 4.71 ja Slovenian Sutei 4.80. Niin siinä on oikeastaan ne kolme kovinta kilpailijaa, mutta kun se aina vähän riippuu siitä sääolosuhteesta, se riippuu siitä, miten tuulee, mistä päin tuulee. Tietysti kellekään heistä ei vastatuuli sovi, koska se ei ylipäätänsä sovi seiväshyppyyn. Ja Vilma on kuitenkin sellainen, että hän pystyy pusertamaan vaikka väkisin sieltä ylitse sen 450, 460, vaikka vastatuulee. Ja sen takia hän on siinä vahvoilla. Ja jos sitten mietitään sitä, että kuka näistä kolmesta nyt voisi olla sellainen, joka vetää sellaisen tuloksen, että siihen kultahyppyyn, sanotaan kultahyppyyn vaaditaan se 4.80 ehkä, tai 4.75, niin kyllä mä pitäisin Murtoa yhtenä vahvana ehdokkaana, tietysti Stefanidia, jolla on kokemusta näistä kovista paikoista. Eli mitalli, kyllä siihen on kaikki mahdollisuudet nyt seipässä. Onhan meillä tietysti siellä mukana sitten myös Lampela-finaalissa 4.50 tällä kaudella, ja voi sanoa, että jos tuo 4.50 ylittää, niin piste, ja sillä varmasti irtoaa 4.55 ihan varmasti. Eli odotukset naisten seivästä ajatellen, ne on todella kovat, ja kyllä me lähdetään siitä, että se mitali tulee. Moukari, siinä se ei ole niin varmaa, mutta toi karsinta näytti, että siellä oikeastaan on monta heittäjää, jotka pystyy heittämään sellaisen heiton, jolla mitali otetaan. Ja se mitalihan otetaan varmaankin semmoisella 7.4, 7.5, jopa kulta saattaa vierota 7.5. Ja jos mietitään suomalaisheittejä, niin Kosonen, Tervo, kummallakin on mahdollisuuksia heittää se 94 metriä, jopa 94, kun 74, jopa 75 metriä. Mutta toisaalta on myös mahdollista, että kumpikaan ei ole 70. Se on nyt ihan siitä kiinni, miten yhdessä yössä he ovat saaneet kiinni siitä tekniikkaongelmasta, päässeet purkamaan sitä ja päässeet niin kuin mielikuvissansa harjoittelemaan sitä heittoa sellaisena kuin sen pitää olla. Nyt kummallakin oli suuria vaikeuksia. Tervo käytti sitä kolmen pyörähdyksen taktiikkaa, jolla ei päästä niihin huippulukemiin. Ja Kososellakin ne heitot tahtoivat niin kuin pyöriä vähän paikallaan, tai kun tultiin näitä kierroksia ympäri, ne ei mene kunnolla niin kuin eteenpäin sinne, sanotaanko sen heittoringin etureunaan, vaan ne jäivät aika lailla pahasti siihen jopa puoleen väliin. Ja olihan se tietysti melkoinen näyttö, että Silja sillä viimeisellä heitollaan pysäytti vauhdin, otti uuden vauhdin ja kiskasi kuitenkin itsensä mukaan finaaliin. Mutta siis jotta ollaan finaalin kolmella viimeisellä kierroksella, jotta taistellaan mitalista, niin se vaatii sitä, että pitää tekniikan olla kunnossa.
Ja se toisaalta sitten taas heijastuu hyvin paljon siitä, että mitä ne ensimmäiset heitot on. Jos kummallakin ensimmäisellä lentää jo semmoinen 7-2 hyvällä teknisellä suorituksella, se laukaisee monta lukkoa ja sen jälkeen heiltä voi odottaa finaalissa ihan mitä tahansa. No, mistä sitten löytyy ne finaalin kovimmat heittäjät? Olen niitäkin tässä hiukan räknäillyt ja katsellut kauden aikaisempia kilpailuja. Niin siellä on oikeastaan 4 heittäjää, jotka ovat samalla tasolla kuin Krista Tervo. Parhaimmillaan tällä kaudella 74-40. Tilastokärki on Sara Fantini Italiasta 75-77. Tekeminen oli sellaista, että voi heittää hyvin lähelle sitä. Sitten siellä on Skydan, jota pidän ehkä kovimpana ehdokkaana kultamitalistiksi, heittänyt tällä kaudella 74-57. Tanskan Jakobsen, hyvin mielenkiintoinen heittäjä, että siinä voi tulla Pohjoismaiden välillä tiukkaa vääntöä siitä, kuka mitalin ottaa. Tällä kaudella 74-22 ja sitten Selveri Romaniasta heittänyt myös 73-15. Tässä on ehkä ne 4 kovinta uhkaajaa sille, että saako Suomi mitalin vai eikö saa, mutta uskotaan siihen, että saa ja uskotaan siihen, että tänä iltana vietetäänkin sitten Suomessa mitalijuhlia. Kiitos, että olit seurassa. Palataan asiaan jälleen huomenna. Moi moi. Kisa katsoma. Kisa katsoma. Tämä on Kisa katsoma. Tervetuloa urheilun sisäpiiriin. Minä olen Jari Korttila.